miten hyviä asiat oli eilen. Mä katselen teitä tuolta korkealta ja anna ihmisille onnea turvaltaa. Saata mennä luokseen. Hola, meikäläisen nimi on Jan Loks ja tervetuloa uuteen videoon. Parita video aina on Jan Loksin lokakuun maratoni 12/31. Joo. Ja on Janne taas suunnellut ilkeitä kommentteja tuolla pelikanavalla. Joo. Hankkiikö Jonnet oikeesti elämä? Ja lopettakaa toi kiusaaminen. Ja säälittävä touhua. Ja säälittävä touhuu toi tommonen turhan päivän kiusaaminen. Mitä järkki kiusata sellaista ihmistä, jota ette tunne? No, en välitä enää kiusaajista. Sit se Jonne ette lue kommentteja. No en varmaan lue, kun koko ajan tulee niinku vihan kommentteja. Ei niitä oo kiva lukee. Eikä Jonnet ymmärrä mitään. Mä olen monta kertaa sanonut, että mä en lue, niin koittakaa jo ymmärtää. No, en mä lue, enää vastaa. Mä arvasin, ei oo pelit latannut. Mä istun vaikka 900 pleikkari vasten. Oi, tabletin. No, aamulla sitten onko pelit latannut. Taas joku Jonne. Mä lähdin koulusta, niin joku Jonne, pikku Jonne huusi. Joo, tuu! Niin. En mä sinne vastannut yhtäänkään mitään. Aina Jonne huuta joutu nimeä, niin minä en vastaa. Minä menen vaan kylmästi ohjeiden välillä. Joo. Milloin Jonnet lopettaa noin kiusaamisen?
No noista jonneista ja alueena kiusata, niin en niistä. Minä en välitä enää kiusaajista. En mä enää jaksa välittää niistä mun kiusaajista. Kiusaajat saa huudella mitä haluaa. Mä en enää testaa siihen. Mä en halua stopperi striimä sitä varten, että mä saan kuulla, että toimii mun äänen, kun minä en halua, että mä en halunnut en sitä chattia, kun se chatti aukaisee väkisin, vaikka mä en haluaisi. Siksi mä en enää koskekka kanavan, merikanavan enää. Mä teen liven ja niin. Jos Jonne ei sitä tajua, että mä en halua lukea chatti, niin sit voi voi. Mä olen kyllä monta kertaa selittänyt sen syyn jo, että miksi mä en lue. Kyllä mitä se on ymmärtää se. Mutta turha siitä niitä se jatkoselittää, kun Jonne ei näköjään ymmärrä mitään. No niin, moro. No niin, no. Mä pistin just pelivideon renderöimään. Mä olen nyt tässä kuussa joka päivä. Juontan sun pelivideon. Joo. Ensi viikko jatkuu saman tavalla. Että joo. Ei ihmiset, Jonnet ei voi mua pakottaa lukemaan chattia, jos mä en halua. Mutta joo, tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Tule kohti, jos saattaa.